Tiedoksi, että myös tuolta tien puoleisen parkkipaikan vierestä, niin sieltä löytyy lipunmyyntipisteitä. Samalla myös tuosta haaste, että käydä ilmoittautumassa oman joukkueensa ilmoittamassa vähintään noita pikkusia, että paras aika jää voimaan ja näistä. Siellä pyydistään siis Puolenkosken veteraanitraktoreiden vetokisojen järjestäjän ydinporukkaa niin sanotusti. Siellä on Pohjois-Iitin Kirin edustusta, Puolenkosken maaseutunaisten puheenjohtaja Eija Nikkilä, kyläyhdistyksen tuore nuori puheenjohtaja Eero Paronen ja maaseutuseuran Ismo Kilkkilä ja Markku Mässelin omistama Vilpotar siis veti perässään näitä kylän konkareita. Ja sieltä pääsee sitten siirtymäänkin taas Vilpotar takaisin. Tämä jännittää hidon paljon. Kyllä, suuren yleisön edessä, niin minuakin. Mutta kerrotaan vielä vähän tästä kilpailusta tosiaan, niin tästä työhevoskilpailusta, ne 24 porrasta. Ja ensin hevoset kilpailussa kävelee kilometrin, juoksee kilometrin ja sitten ne vetää sitä rekeä justina näitä portaita. Ja siitä valitaan työhevos Suomen mestari. Ja Vilpotar on 2013 voittanut Suomen mestaruuden. Niin aplodit juu tosiaan Vilpotarille. Ja nyt me voimme näyttää tämän ensimmäisen 10 metriä tällä ensimmäinen niin kuin porras tällä noin 600 kilon painolla. Ole hyvä, Markku. Seurattaa yleensä hevosen takajalkoja, miten se punnertaa tuossa lähdössä varsinkin. Kiitos, Markku. Stop. Suurin piirtein 10 metriä, pikkusen meni ylikin. Tuonne tässä yleisön eessä, niin kerrotaan tuossa pikkusen näistä hevosen vehkeistä. Sillä viisiin, kun tässä on aikaa. Tämähän on luokkivaljastus. Hevosella on länget. Oho, kiertää. Hevosella on länget raulassa, längen sijat. Sitten on luokki, ja luokilla laitetaan nämä rahkeet vähän tälleen, pingotetaan tähän näihin aisoihin kiinni. Ja hevonenhan työntää länkiä. Se ei vedä tota, vaan se työntää, niin kuin huomaatte kaikki, ketkä täällä on paljon sakkeja, jotka tietää tämä ihan selvästi, mutta saattaa olla sellaisia, jotka ei tiedäkään. Ja selässä on sitten se tolka, jolla pidetään nämä aiset määrätyllä korkeudella hevosen päällä, sillä viisi.
Ja nyt me suoritamme sitten toisen vedon ja me laitamme tähän rekeen 200 kiloa painoa lisää. Elikkä tähän eteen tämä Saaranmaan hevosmies Erkki Olli, miltä sinusta tuntuu nyt tänään? Kyllä tosi, tosi kiva on ja kyllä paljon olette järjestänyt. Kiitos. Erkki voi mennä tuohon etupuolen rekeen ja minä menen tuonne takapuolen rekeen. Ja Erkkihan on semmonen mies, että Erkillä on sellainen härveli, joka kiihtyy 0-100 sekunnissa. No sehän on puntari. Silleen. Ja mä hyppään tänne taakse ja nautin 10 metrin kyydistä. Ja sitten on noin 800 kiloa painoa reessä. Ole hyvä, Markku. Näin se lähtee. Seurattaa hevosen takajalkoja sitä liikettä. Joo, kiitos, Markku. Tolleen. No ykkösiä on ne vedot. Muuten loppu tulee metsä vastaan. Ei uskalla mennä sinne päin enempää sillä viisiin. No otetaan pikkusen hevosen rakenteesta, taikka mitä hevonen itsessään on. Kaikkihan ymmärtää, että tässä on hevosella on pää. Totta kai. Kiertämään tuo kaula tietenkin. Sitten lapa. Täällä on etupolvi ja kavio ja vohisnivel. Säkä, mikä on hevosella hyvin semmonen tärkeä juttu kanssa. Sitten on lautaset. Tälle mennään nopeasti läpi. Tässä on hevosen takapolvi. Takapolvi, inner, nivel ja vuohi. Ja kavio. Ja tällä näyttää olevan noin vitosen numeron kenkä tuolla jalassa. Ja sillä viisi. Ja jos mä saisin nyt tänne Pauli Beetmanin kylän tien näyttäjän, niin puntari kiihtyy 0-120 sekuntia 2 sekunnissa. Tervetuloa, Pauli. Saat pikkusen kesällä rekikyyntiä. Miltäs tuntuu nyt lähteä? Se on mukava havaita, että tämä tilaisuus on näin hyvin vetänyt yleisöä. Kiitos siitä kaikille jo tässä vaiheessa. Nauttikaa. Kiitoksia, Pauli. Me hyppäämme renkyytiin ja Vilputar saa vetää meitä 7 metriä 20 senttiä. Muuten tulee metsä vastaan. Katsokaa hevosen petoa. Kiitoksia, Markku. Sitä voisi vetää pitemmänkin, mutta matka loppuu kesken sillä biisiin. Me voitaisiin ottaa vielä yksi veto, jos saataisiin yksi mies lisää tänne vielä painoa. Niin nähtäisiin sitten ei oikein kunnon paine. Mutta nyt mulla on semmoinen juttu, että täytyy hevostakin haastatella vähän jossain vaiheessa, niin kun mä otan Markkua kanssa. Hyvältä näytti nyt, että pelottiin, ettei toi reki irtoa tosta maasta ensinkään. Mutta oli näköjään niin kuivia miehiä, että läksit sitä liikkeelle. Nää puntarimiehet. No mitäs sulle kuuluu, Vilpotara, nyt tänään tässä näin, että miten oliko tää helppoa hommaa? Miten menee? Se vastasi, että se on helppoa kuin heinän teko. Vai silleen? Nyt jos saatais vielä tänne Paulin lisäksi yksi henkilö, tule siitä vaikka lipunkantaja ensimmäinen, otetaan yksi veto vielä. Niin nythän tässä on painoa 600 kiloa, 7, 8, 9, tasan 1000 kiloa, vähän reilu. Eli ollaan vielä siellä kilpailutilanteessa. No niin, ja hevonen nyt jo joutuu pikkusen niin kuin painamaan, työntämään. Kiitoksia. No niin, ja matkalaiset voimme poistua. Ja reki jää tähän. Joo, irti. Ja Vilputar jatkaa Pistaksen kartanon talliin lepäilemään ja kahden aikaan on suurin piirtein uusi näytös. Tyhjentää, koska muuten Tammeliinin Eki ei pääse vetämään sieltä pyöräkuorma-ajalla sitä päätyä, kun tämä vetotanner pitää koko ajan tasata aina vetojen jälkeen, joten molemmista päistä pyydämme yleisö traktorin ja häkämäyttävaihteen on siihen asetettu vuonna 1964. Ja tällä koneella on ajettu vuonna 2005 kutsijoita Heinämaalle vain kuvaantua käyttäen. Tämä traktori on ollut esillä useissa eri näyttelyissä. Katsotaan, kuinka se
Kiitos.
vuosimallia 69 odottaa lähtölupaa sieltä tuomarilta ja sieltä nousee lippu pystyyn ja kun lippu heilottaa näin, niin sitten tulee lähtölupa ja nyt kova kannustus yleisössä. Se ei ole helppoa, se raktoripeto tulee miesvoimin. Venekerho ottaa siitä aikamoista kaulaa. Heillä tuntuu olevan siellä hyvin voimaa. Ja näin Venekerho vei tämän erän, mutta kuten muistamme, niin kaikilla on kaksi vetomahdollisuutta ja ajalla pääsee sitten jatkoon, eli sieltä sitten vaan. Ja sitten meillä onkin siellä jo valmiina Zetor 11 Valtteri Nokelainen. Numerolla 37 mustaa savua nousee, kun rämpy lähtee liikkeelle. Thank you.
Saarilla vuosimallia 57 ja lähtölupa tulee ja Savu ainakin lähtee viikosta. Vetokisoissa. Sieltä saatiin pikku kärry painoineen liikkeelle. Sieltä Sami Ylhäinen pääsi vauhtiin, mutta sitten siinä 10 metrin kohdalla taisi koneen voimat sanoa tilt, joten tämä veto jäi sitten. Valmiiksi saa lähtöluvankin lähteä liikkeelle ja mustaa savua tuntuu näistä kukkiteista lähtevän. Yritys on hyvä, ihan loppuun asti ei päästy, mutta hieno suoritus kuitenkin. Kukalla meni niin helposti, että meni ihan koko matka, niin nyt näyttäisi olevan vähän hankalampaa. Ja näyttäisikin sitten sinne alkuun. Lähtömerkki on annettu, sieltä lähtee Tarulan Matti vauhtiin. Thank you.
kaappasta eteenpäin ja katsoa kuinka pitkälle pääsee. Polkutraktorit on vapaasti käytettävissä ja sitten Vilski on ollut ilmeisen kovaa täällä touhulien keskuudessa olevan ihan katossaan, joten ei muuta kuin tulkaahan nauttimaan Touhulandian. Kilpailijat saavat olla. Ja nyt sieltä lähteekin alle 2100 kilosten pakkioluokka vetämään. Ensimmäinen vetäjä Anssi Beethman Palmet 565:llä. Vauhdikas oli lähtö, mutta ihan ei nyt loppuun asti mennyt, vaikka hetken jo siltä näyttikin, mutta hieno veto Anssilta. Nyt on saatu tämäkin luokka avattua. Puolustamaan tätä toissa vuotista mestaruutta. Min heilahtaa, eli pari vuoden takainen mestari lähtee majurinsa kanssa vauhtiin ja katsotaan minkälaista menoa majuri ja Henri ovat tämän vuoden kisoissa. Pohjan. Seuraavaa osallistujaa tuolla pienempien sarjassa. Siellä on numerolla 13 Jari Holmström, Nuffield TM3 vuosimallia 61, millä Jari lähtee tällä kertaa liikkeelle. Ja sieltä lähtee Jari liikkeelle omalla traktorillaan, ja tämä on ollut tilan käytössä jo vuodesta 1982 alkaen. Ja silloin tämä kone on hankittu muiden konehankintojen yhteydessä, ja aiempikin omistaja on ollut Koskenniskan miehiä ihan läheltä siitä naapurista. Ja naapurin kone oli hankittu joskus sitten kuitenkin vielä tähän väliin yksi veto, eli sieltä alle 2100 sarjasta Ismo Hutri lähtee vetämään kärryä. Ja hyvän näköisesti lähteekin liikkeelle sieltä tasaisen varmaa tekemistä, hyvin etenee. Ihan ei puoleen väliin taida päästä, vai vieläkö siinä. Ja siihen jäi Manni tällä kertaa. Hieno veto Ismolta. Paronen ilmeisesti. Ja lippu heilahtaa ja sitten ei muuta kuin kova veto ja kova kannustus. Nyt on todella tosi kyseessä. Venekerho ottaa pientä kaulaa siinä. Ja nyt Venekerho ottaa kyllä jo raktorin mitään siinä. Menee edelleen ja tällä kertaa oli venemiehet ja naiset hieman vahvempia. Sieltä tuli pronssi kotiin Venekerholle. Hurraa huutoja ja aplodeja Venekerholle. Hienoa. Onnea kolmannesta tilasta. Ja nyt nousee lähetyslippu ja sieltä heilahtaa. Nyt lähtee Taijalla sitten kärrykin mukaan ja kun on pörinä päälle ja sitten mahdollisimman pitkälle kärryä. Tällä kertaa nämä neilisarjalaiset ovat täällä muiden joukossa ja Taija nyt on ensimmäinen naispuolinen vetäjä tänään. Ja hienosti se Nuffi sai sitä kärryä vedettyä. Ihan ei puoliväliin päästy, mutta hieno suoritus Taijalta. Markku puhuttiin siis tuossa aikaisemmin jo äänessä silloin, kun oli Vilvoittarein kyydissä ja hevosvetoa luotsaamassa. Mutta nyt siis Markku Palmetin puikoissa ja niin voiman täytteisesti lähtee tämäkin veto, mutta Palmetkin joutuu taipumaan tuolle. Pronssiveto oli sata, että toivotaan, että tuo pilviharso pikkusen aina vähän vilahtelee tuossa, niin saadaan hengähdystaukoja helteeltä. Hengelle ja toiseksi tulee. Kisa nyt sitten kovaa kannustusta, sieltä lähtee liikkeelle. Ja nyt kannustuksella on tässä iso osa, aurinkokin näyttää. Nyt näyttää siltä, että Veeran joukkue on vahva, erittäin vahva. Nyt on viimevuotinen mestari lyöty, tai edelliskertainen mestari, ja Veeran joukkueelle tulee voitto tästä kisasta. No nyt on Veeran joukkueella sitten seuraaviin vetokisoihin mestaruus puolustettavana, eli suuret aplodit ja hurraa huudot haastekisan voittajalle Veeran joukkueelle!
traktorit pitävät sen aikaa pienen paussin. Tässä. Että semmonen on löytynyt. Seurattaa yleisö tuota hevosen takajalkojen peräpään liikettä, kun se työntää noita länkiä, mutta sitä sanotaan, että se on hevosveto. Periaatteessa se työntää. Se on vetänyt 24 porrasta, eli noin 1,5 tonnia, 1600 kilometriä, se tekee kaikkiaan näissä Suomen mestaruuskilpailuissa. Ja sen perään Suomen hevosista, että onneksi tämä hieno rotu on säilynyt meillä täällä. Sillä viisi. Ja nytten... Takajalakin liike, hieno ponnistus tuossa alussa, kun hevonen lähtee. Kiitos Markku. No niin, hypätäänpäs Olli kyytiin ja nyt on paino noin 800 kiloa. Ja 10 metriä taas, seuratkaa hevosta. Kiitoksia Markku. No niin, ole hyvä Markku. Nyt rupeaa olemaan selvästi painoa. Hevonen pistää aika voimilleen. Kiitoksia Markku. Sitten otamme yhden vielä semmoisen miehen, joka painaisi noin 150 kiloa. Kiloa tänne näin takapäähän, jos löytyy katsomusta. Onko halukkaita? Oho, mä myöhästyin. Anna mennä Markku, hienosti menee, kaikki kyydissä. Aplodeja Vilpporolle. Kiitoksia. Nosturiautolla, eli Haikon nosturi kävi kuulemma nostamassa ton tonne. Vielä itselläni ei ollut metrimäärää tiedossa, mutta jos jollain oli, niin voisin käydä sitten vinkkaamassa tänne selostajillekin, mutta puhutaan useammasta metristä joka tapauksessa. Ja lähetyslupa on annettu.
jää vajaamittaiseksi, eli ihan ei päästy maaliin, vaikka yritystä näytti selkeästi olevan. Aplodit tästä edustaja kisaan osallistumisesta Mikolle. Ja siellä on seuraavana vuorossa numerolla 21 Teijo Tuominen Zetorillaan, vuosimalli on 54. Pikkuhiljaa valmista, sitten odotetaan vaan lähtölupa ja sieltä päätuomari heilantaa lippua ja Zetori pääsee liikkeelle. Isommilla painoilla. Ja nyt päästettiin vauhtille Sami Laine MM-kisojen kanssa. Sieltä katsotaan, että kuinka pitkälle pääsee. Ihan ei nyt päästä tuota puolen välin viivaa näissä. Tällä traktorikoolla hätyyttelemään, mutta hienoja vetoja. Pistetään valmiiksi uusinta vetoja varten. Henri Viljasjärvi Fortson majorillaan nyt sitten. Katsotaan, että kuinka se kärry liikkuu, kun sinne pistetään vähän enemmän painoa. Ja oli. Ja nyt nousee päätuomarin lippu ja Henri pääsee vauhtiin majorillaan. Katsotaan, että viimeksi meni niin mallikkaan näköisesti koko matkan on se vahva kone, kun nytkin tuntuu tulevan aika. Liikaa painoa, ei päästy ihan puoleen väliin. Aplodit viimeisestä yrityksestä Henrille, hienoa! Ja siitä lähtee Jari liikkeelle sieltä. Valmet 361 pääsee samoille metreille muiden kanssa. Kaksi tässä koneessa. Tämä on lähtölupa ja sieltä se tulee. Keijohan onkin tuolla urhoollisesti istunut on koko pitkän päivän, mutta nyt pääsi vetämään itsekin ja hyvin tuntui lähtevän, mutta ihan ei puoleen väliin päässyt. Hieno veto Keijolta. Ja lippua ylhäällä ja lähetys tapahtuu ja katsotaan, että kuinka pitkälle se tarjoaa. Thank you.
paikoissa. Savu on tässäkin tummaa ja kovasti se näyttää sieltä savusta huolimatta tulevan aika samoille lukemille ehkäpä emännän kanssa. Arvattaisiko näin sanoa? Se voi olla, että täytyy jättää mittamiesten ratkaistavaksi tämä. Ja sieltä tulee lähtömerkki sitten Samille. Ei muuta kuin valmetti liikkeelle savuten sieltä lähtee ja hyvännäköisesti tulee. Ihan ei puoliväliin tämä tällä kertaa kestänyt, mutta siihen jäi ja hieno veto oli Samilta. Ja pienempien sarjassa myös Juhalla Äveri sai sitten lähtöluvan 53-vuosimallin Nupil Universaalillahan. Ja puoleen väliin tulee hyvän matkaan tämä. Ehkä jopa hieman pidemmälle keskimäärin nämä muut tässä sarjassa. Touhulandiassakin tuntuu vielä energiaa riittävän. Siellä on pomppulinnassa kova meininki päällä, että jos vaan vielä energiaa riittää perheen pienimmillä, niin sinne kannattaa mennä viimeiset rippeet niistä kuluttamaan, niin varmasti nukuttaa sitten. Olevan näille 2100-sille se kohta, missä sitten jämähtää. Hieno veto Annalta. Siellä tuossa toinenkin väylä. Siisti. Kun ne valuu tuohon aisan päälle, joten tällä kertaa veto jäi sinne. Mitäköhän tuo matka lienisi nyt olevan? Pariin kymmeneen metriin. Numerolla 58 ja näin lähtee Olli liikkeelle ja Porsche liikkumaan. Ja sieltä hyvän näköisesti tulee eteenpäin hitaasti, mutta varmasti. Pääseekö pidemmälle kuin lajitoveri tässä samassa sarjassa vai jääkö sinne samoille lukemille? Siltä vähän näyttäisi, että tämä on se kohta, mihin nämä 2100 jäävät. Siellä on vielä seuraavaksi Arto Jussilalla mahdollisuus. Hieno veto ja ainakin oli kovat äänet ja savut.
mutta Tuulia näyttää olevan tyytyväinen vieläkin, vaikka on useampi vettä. Ja sieltä lähtee Oskari liikkeelle Volvollaan. Ja hyvän näköisesti tulee sieltä, kuinka pitkälle pääsee tässä viimeinen veto nyt näitä vanhoja koneita. Hyvän näköisesti tuntuu tulevan noin puoleen väliin näyttäisi pääsevän tässä Oskari omassa vedossaan. Aplodit vielä Oskari. Ja näin tuli lähtömerkki ja kello laitettiin päälle, kuinka siinä käy, saako jotkutta vietyä ihan koko matka vai kuinka tässä käy. Keräännytäänkin. Ja siellä on Terolla lippu valmiina, siellä on Ismo puikoissa viimeinen veto ja sitten seuraa palkintojen jako tässä lavalla. Ja Ventissä kerätään kierroksia ja siitä lähtee täyttä höyryä Ventti kulkemaan. Nyt meneekin tasaisesti. Joo, tämähän menee heittäen. Vai meneekö se? Meni kyllä pidemmälle nyt kuin Jontikka. Hetken kuluttua. Niin lähdetään lasten vetokisasta. Eli lasten vetokisassa osanottajia oli useampi kymmen, mikä oli oikeinkin ilahduttavaa. Sieltä kolmantena siis. Kolmanneksi suoriutui tuloksella 10.32 Miro Torikka. Aplodit. Jos olet Miro paikalla, niin tänne vaan palkintoa pokkaamaan. Hieno juttu. Ja kakkoiseksi selviytyi tuloksella 12.10 Petri Leivo. Vieläkö paikalla? Hienoa. Petrikin on paikalla ja saa palkinnon. Ja sieltä sitten voittajan tulos. 15.50 tuloksella Jere Kärkkäinen. Aplodit lasten vetokisasarjan voittajalle. Jerekin on paikalla. Aiku hieno homma, niin saadaan pojista sitten vielä kolmestaan tässä yhteiskuva. Eli kolmestaan sinne vaan, niin saa sitten porukasta kuvan. Hieno juttu. Aplodit näille osallistujille. Kiitos, kun olitte pojat mukana. Hieno homma ja sitten kun siellä saadaan valokuvat otettua, niin otetaankin sitten haastekisan palkitseminen tämän jälkeen. Eli ja haastekisan kolmanneksi suoriutui Vuolenkosken venekerho. Heidän aikansa oli 13.74. Jari, Kalevi, Kari ja Virpi olivat tässä osallisena tässä. Tervetuloa pokkaamaan palkinnoksi Kilkkilän farmipaketti, joka onkin bussimuodossa. Selostajilla oli vähän väärää tietoa, että se on kierrosmuodossa, mutta se on bussimuodossa, joten siellä sitten farmilta monenlaista mukavaa. Aplodit venekerholle. Jos venekerho jäi sitten vielä tänne edustalle, niin saadaan sitten haastekisalaisistakin ryhmäkuvat. Kyllä, saadaan kaikista kolmesta parhaasta. Toiseksi suoriutui Nuffi-kerho. Heidän aikansa oli 15.88 ja Nuffi-kerhon joukkuessa oli Olli-Pekka Seppänen, Saija Purho, Jouko Kainomaa ja Maarit Kainomaa. Jos olette vielä paikalla, niin tulkaa toki tähän. No niin, mukavaa. Tulkaa vaan tähän palkintojen jakoon. Teidän palkintojen jaosta siis sellainen, että kakkospalkinnoksi Tsempin ja Sportin tämä tuotepaketti, joka on siis sitten tämä liikuntatuokio 1,5 tuntia Tiina Kyrkön pitämänä. Eli siitä sitten otamme yhteyttä Tiinaan ja jos saa, ja vaikka toimit siinä yhteyshenkilönä, jos sopii. Hyvä, aplodit Nuffi-kerholle.
Ja jääkää toki vielä siihen, niin otetaan jo voittajajoukkue vielä paikalle, eli Veeran joukkue. Heidän tuloksensa aikansa oli 12.52. Ja siellä on tietenkin mukana Veera, Antti, Henri ja Ari. Hieno juttu. Tänne vaan palkintojen jakoon eteen. Ja tätä joukkuetta sitten odottaa tämä haastekisan pääpalkinto, ykköspalkinto, eli Yli Kaitalaan Mönkkäri Safari. Eli hieno palkinto luvassa siellä voittajajoukkueelle. Ja nyt sitten on vielä kuvan paikka, jos jäätte siihen porukkaan, niin halukkaat sitten saa. Ja tosiaan olisi tärkeää, että sitten Saijan yhteystiedot onkin, mutta siitä ykkösjoukkueelta joku jättää yhteystietonsa sitten tänne, niin saa sitten nuo. Ja nyt sitten tietysti tärkein on täällä. Viime vuoden ykkönen, eli Nuffikerho laittaa palkinnon eteenpäin tälle vuodelle, vuodelle 2014, kun sen pokkaa Veeran joukkue. Eli ykköspalkinto ja kiertopalkinto haastekisasta lähtee sitten heille matkaan. Pitäkää pojasta hyvä huoli. Hyvä, kiitos haastekisaan osallistuneille. Ja tosiaan ykkösjoukkueelta, jos saadaan sitten jonkun teistä yhteystiedot. Jätätte, vaikka tuonne kylän infopisteellekin voi jättää esimerkiksi joku, niin hoituu sillä lailla. Kyllä vain, ja sitten voidaankin mennä itse näihin traktorivetoihin. Selvä juttu. Täällä tuli ohjeet, että nyt palkitaan aina ykkönen ensimmäisenä, sillä hän saa valita koko palkintokavalkaadista omansa pois, niin on sitten tämä oikeudenmukaista ja aloitetaan tästä Lady-sarjasta. Lady-sarjassa olikin sitten omat palkintonsa, mutta Lady-sarjassa ykköspaikalle itse asiassa jaettu ykköstila, koska ensimmäinen veto oli molemmilla oli 24.0 molemmilla. Marja Niinipuu ja Anne Ronkainen. Ja molemmat naiset näyttävät olevan paikalla. Tervetuloa tänne palkintojen jakoon. Jaettu ykköstila. Sitten tulee kaksi. Onnea paljon. Kiitos. Minkäs sille voi, jos on kaksi yhtä hyvää, niin silloin se on jaettava kaksi ykköspalkintoa. Kyllä. Ja sitten kolmas osallistuja, kolmas tila meni sitten Saija Purholle tuloksella 15 tasan. Mitä me otetaan? Siellä on neljä. Ja tähän väliin sanottakoon, että tulokset löytyvät sitten kokonaisuudessaan vuolenkoski.fi-sivuilta. Eli toki tässä, kun osallistujia oli paljon, niin kaikkien tuloksia emme sitten luonnollisesti tässä voi lukea, mutta kaikki kokonaisuudessaan löytyvät sitten sieltä netistä. Ja kyliltä varmasti löytyy muutenkin sitten tästä vielä ilmoitustauluilta. Ja sitten ennen kuin päästään näihin eniten vetoja tehneisiin sarjoihin, niin on Häkäpönttösarjan ainut osallistuja Veli-Matti Arola, jos on vielä paikalla, niin hänen tuloksensa 18 oikeutti tämän sarjan ensimmäiseen tilaan. Ja palkintoja on monenlaisia saatu tänne niin sponsoreilta kuin sitten muutoinkin, eli niistäkin kovasti kiitoksia. Ja kuva tietysti. Ja siitä sitten vielä saadaan Veli-Matti Arolasta kuvat ja sen jälkeen siirrytäänkin sitten alle 1500 vakioihin, jossa ensimmäisen tilan vei kilpailunumerolla 6 kilpailut Matti Järvinen, Massey Ferguson 3-5 tuloksella 18 ykköspalkinto. Rautasten kannatusten saattelemana Matti saapuu pokkaamaan
palkinnon. Ja siinä sarjassa toisen sijan nappasi Rautkosken Mikko Massei Perkussonilla niin ikään 3-5 tuloksella 17. Jos Mikko olet paikalla, niin tänne kakkosia pokkaamaan. Ja sitten kolmanneksi tässä sarjassa tuli Pekkola Jarmo Massikalla tuloksella 16. Eli eipä ollut paljon sitten miesten ero tässä toisen ja kolmannen tilan välissä. Tiukka kisahan se oli, kun kaikki kolme ja vielä neljäskin vetivät ensimmäisellä kierroksella ihan täyden matkan, niin piti sieltä uusinnasta hakea tulokset. Ja seuraavaksi meillä onkin sitten alle 1500 tuunattu sarja. Siellä oli kolme osallistujaa, jotka sitten mittelivät paremmuudesta. Ja tällä kertaa pisimmän korren vei Juho Haapakorpi tuloksella 27. Ja kakkossijasta käytiin hyvin tiukka taistelu. Siellä siinä puolella metrillä pidemmälle veti Mikko Rautkoski tuloksella 15.5. Niin, anteeksi, nyt voi väärää. Siis Teemu Grönman tietenkin, anteeksi. Täällä Helle, vasta nyt sekoittaa juontajan päälle. Kiitoksia. Pitkälle päästiin. Eli Teemu Grönman oli tämän toisen palkinnon saaja tässä. Ja sitten kolmas tila, Sami Ylhäinen, tuloksella 15 tässä sarjassa. Onneksi olkoon. Hyvä veto, hyvä veto. Ja sieltä sitten siirrytään seuraavaan sarjaan, kun saadaan tämän sarjan viimeinen kolmas tila palkituksi. Eli alle 2100 vakioihin, jossa ykköstilalle selviytyi Lääverin Juha Nuffelt Universaalilla. 31.5 oli tämä ensimmäinen tulos Jussilla. Eli ykköspalkinto. Hyväksi saatiin kankaan. Okei, ja sitten tässä olikin sellainen hauska juttu, mitä vähän tuossa kuiskailtiin kilpailun vastaavien kanssa, kun tässä sarjassa oli erityisen tiukkaa siten, että tulokselle 24 selviytyi peräti 5 kilpailijaa, josta sitten Maria ja Anni olivat tuossa naisten sarjassa. Eli nyt pyydettäisiin sitten tänne eteen 3 kakkostilalle selviytynyttä kilpailijaa, joita olivat siis Jari Holmström Nuffeltilla, Ismo Hutri ja Kettulan Toni. Ja heitä pyydetään tänne 3. He saavat täältä sitten tällaisen omavalintaisen palkinnon valita, mutta koska miehiä oli tässä niin paljon tälle siellä, niin valitettavasti pokaalia ei ole ihan kaikille, mutta sieltä on muutoin palkinnon, pääsee valkkaamaan samanaikaisesti sitten 3 miestä. Eli 3. sijaa sitten tästä sarjasta ei jaeta, koska tuloksia samalle tulokselle yltäneitä oli niin monta. Eli Holströmin Jari, Hutrin Ismo ja Kettulan Toni. Jari siitä vielä puuttuu, mutta nappaisiko joku Jarille palkinnon? Ja siellä kun vielä palkinnot valitaan, niin voidaankin ottaa sitten tämä alle 2100 tuunatun sarjan ainut osanottaja, myös voittaja, eli Simo Riittinen tuloksella 19.5. voi tulla noutamaan palkinnon tässä sarjassa. Ykköspalkinto ainut Simo Riittiselle tässä tuunatuissa alle 2100. Noin. Aika hyvin. Kuitenkin. Onneksi on.
ihan koko rivissä. Ja sitten alle 3-tonnisissa vakiossa sitten ensimmäiselle tilalle selviytyi kilpailija, joka kilpaili numerolla 32, Jan Ylhäinen Fortson majurilla ykköspalkinto. Ja kakkossia tästä sarjasta menee Jorma Ahoselle. Nuffeldilla kilpaili hän. Ja kolmannelle tilalle ylsi Pertti Huovila Nuffeldilla. Saat jotain yksin jäljessä mukaan otat. Ja sieltä miehet vielä kättelevät toisensa. Sen jälkeen onkin sitten alle 3-tonnisten tuunattujen tulosten aika. Tämä olikin tiukka kisa, kun piti käydä oikein kahta kierrosta. Siellä voittajaksi selviytyi Kari Lahtinen tuloksella 44,5. Sanotaan seuraava. Ja toiselle sijalle tuloksella 40,5 tuli Jarmo Nieminen. Ja kolmannen sijan palkinto tuloksella 33,5 menee Saku Uotilalle. Sitten oli yli 3-tonnisten vakiosarja, jossa oli yksi osanottaja, eli Sami Redsveen tuloksella 23 veti tässä tietenkin sitten voiton ja voi tulla hakemaan palkinnon. Onneksi olkoon. Onneksi olkoon. Ja tämän jälkeen viimeinen sarja, yli 3-tonniset tuunatut, josta ykköstilan nappasi Mika Metso Valme 900 tuloksella 36. Hienosti meni. Kakkostilan tässä sarjassa nappasi Kirkkilän Oskari tuloksella 31,5. Ja kolmannen tilan tuloksella 23 vei Peter Trudson. Ja näin on saatu kaikki palkinnot jaettua, hyvät kilpailut pidettyä. Siellä on vielä kahviossa pullaa tarjolla ja kahvia tarjolla, ei muuta kuin nyt voi ihan kaikessa rauhassa vielä istuskella kahviossa ja viettää aikaa tässä kentällä niin halutessaan. Hei, ja työkaluvaunun arvonta! Totta! Työkaluvaunun arvonta! Huudetaan yhdessä täällä! Tärkein meinas unohtua ja kaikista arvokkain palkinto, joka siis arvotaan kaikkien kilpailuun osallistuneiden kesken. Älkää lähtekö vielä minnekään. Täällä pyydettäisiin onnettareksi
kuka nyt sattuisi olemaan siinä lavan lähistöllä. Tule vaan sieltä. Pääset nostamaan lapun kuule täältä Kaisan laatikosta, niin saadaan arvottua toi Lahden traktorivarusteen lahjoittama työkaluvaunu. Ja siellä on lappu nostettu. Ja ennen kuin sanotaan nimeä, niin sanotko vielä, mikä sun nimi oli? Isla. Kiitos Islalle onnettarina toimimisesta. Ja Isla poimi tällä kertaa onnekkaaksi voittajaksi Ville Piston täältä omalta kylältä. Oho! Sen vaunun takana. Aa, joo. Onneksi olkoon Ville. Joo, kiitos. No. Mutta selostuksen puolelta tällä hetkellä halutaan kiittää erittäin onnistuneista kisoista. Kiitos yleisölle teille, jotka olette vielä paikalla siitä, että olitte mukana rakentamassa tämän vuoden vetokisatunnelmaa. Kiitos kaikille niille yli 100 talkoolaiselle ja yhteistyötaholle, jotka teitte tämän vuoden ja tämän kerran kisat mahdolliseksi. Kuvia varmasti nähdään sitten Vuolenkosken niin Facebook-sivulta kuin sitten kylän sivulta tapahtuman jälkeen, niin varmasti lehdistäkin luetaan tästä onnistuneesta tapahtumasta. Kiitos kovasti! Vuolenkoski ei hiljene, vaan tapahtumien kirjohan kesällä meillä jatkuu syksystä ja talvesta puhumattakaan, mutta vetokisat kiittää vuodelta 2014. Kiitos kaikille osallistujille!